Niin ystävät, nyt uskallan jo julistaa tämän kilpailun, nimittäin tämän kilpailun palkintona on merkittävä suorastaan korea titteli, kestävyysvajeen täyttäjä ja Suomen kansantalouden pelastaja. Mukana seuraa palkintosumma, Häveliä syystä en sitä mainitse, mutta se on kuitenkin pienempi kuin meidän kansantolen vaje tällä hetkellä on. Nyt annan teille seuraavaksi kilpailutehtävän. Kilpailutehtävänä on joukkoistamisen hengessä kirjoittaa Suomeen laki kunta- ja pallujärjestelmän kokonaisvaltaiseksi kehittämiseksi. Seuraavaksi annan teille ikään kuin taustaksi kahdesta keskeistä asiasta, jotka täytyy täyttyä tuossa tehtävässä ensinnäkin järjestymisvastuu ja toisaalta tuottaminen ensiksi järjestymisvastuusta. Meillä on tänäkin aamuna täältä kuuluu kahta, kahta erilaista kantaa. Toisen näkemyksen mukaan on keskeistä, että meillä on kaksi tasoa: on kunta ja valtio, ja selkeästi yksiportainen kuntataso, jossa on luottamushenkilöt valittu suorilla vaaleilla, jossa on verotusoikeus ja päätösvalta yksissä yläpäissä. Sitten on toinenkin näkemys, joka lähtee siitä, että palvelujen järjestäminen on järkevää hoitaa sillä tasolla, joka mihinkäkin palveluun luontaisesti istuu. Niin kuin tiedämme, päivähoidossa pari tuhatta voi olla hyvä väestöpohja, lonkkaleikkaus esimerkki puoli miljoonaa niin edelleen. Ja että näitä tasoja kuntapuolella voi olla esimerkiksi vaikka kaksi, niissä voi olla tai voi olla olematta suorat vaalit, voi olla verotusoikeutta tai olematta kuitenkin niin, että veroaste ei nouse, tämmöinen aika tyypillinen eurooppalainen malli. Ja tämä toinen reunaehto, palvelujen tuottaminen, tuottamisvastuu, jos näin sanotaan, siitäkin meillä on kahta kantaa. Toisten mielestä kaikkien palvelujen tulisi olla kunnan itsensä tuottamia. Toiset taas lähtevät siitä, että paras tuottaja voivat olla yritykset. Kummatkin lähtevät siitä, että kolmas sektori on hyvä täydentäjä. Tässä tämä lähtöasetelma tähän kilpailuun, jonka tässä nyt epävirallisesti julistan, ja ehdotukset tästä lainsäädännöstä, joka täyttää ja kattaa nämä molemmat ehdot, on siis Suomen kunta- ja pallujärjestelmän kokonaisvaltainen malli. Kaikki lakitekstit voi lähettää sähköpostiosoitteeseen antti.mykkänen at 2.fi. Sieltä ne tullaan toimittamaan ennen 19.4. kaikille puolueille tulevan hallitusohjelman ja sen toimenpidesuunnitelman valmistelun pohjaksi. No, kuinka voittaja todetaan? Se on helppoa. Voittaja on se, jonka lakitekstit ovat lähempänä eduskunnan aikanaan hyväksymää AO-lakia. Ja jos tulee tulkita erimielisyyksiä, niin tässä salissa on niin vahva, valtiotaiteellinen, mitä itse edustan, ja oikeustieteellinen, mitä äsken tässä näimme jo, edustus, että tuomarit kyllä löytyvät tulkintaerimielisyyksiä ratkomaan. Ja niin kuin sanottu, palkinto tullaan luovuttamaan, kun tämä asia on ratkaistu. Ja aikataulusta vielä, tämäkin on kansanvaltaistettu parlamentille, eli tämän ajankohdan ratkaisee Suomen eduskunta aikanaan, kun sen hyväksi havaitsee. Hyvät ystävät, tämä kilpailu on siis julistettu. Toivon meille kaikille luovaa otetta, innokasta lakikynää käteen. Nyt meillä ruokapöydät odottavat. Palaver on päättynyt, tämä valtuustoseminaarimme on päättynyt, turvallista kotimatkaa kaikille. Kiitos.